Kello jotain siinä yksi yöllä. Me ollaan täällä Kinnulassa autiotuvalla. Tai niin sanottulla erämökillä. Oltiin pari tuntia tuossa autossa istumassa ja tuvassa on niin saatanan lämmin vielä. Ja meidän piti eka olla tuossa vähän paremmassa tuvassa yötä ja se ei tosiaan hormin verä yhtään. Että tultiin tähän niin sanottuun vähän kehnompaan mökkiin, missä on tämmönen niin sanottu Kamina kautta Porin Matti. Täällä on niin saatana lämmin, täällä tarkenee vaikka alasti olla ja komero on jo kattonut, sinne ei edes pääse ja meillä on tosiaan tossa tommonen yölamppu tossa ja se pitää tietenkin sammuttaa yöksi ja puita on tossa ton verran ja toi Kamina nyt oli tossa palamatta suurin piirtein se pari tuntia ja joten lyötiin uudestaan pökköä sinne ja ei uskaltanut enempää polttaa, että rupesi olemaan tosiaan tää kohta tässä aika lämmin jo, missä minkä loppui toi metallilevy ja tosiaan muuta 10-20 metrin päässä on toi toinen mökki, missä meidän oli tarkoitus olla yötä ja mutta se ei tosiaan vedä yhtään ja se hormi siellä, vaikka ollaan tehty mitä siellä, siellä on kaiken maailman hormit auki ja ollaan poltettu tuossa hormissakin saatana nuotioita, että olisi niinku hormi lämminnyt, mutta ei lämpiä mihinkään. Ja täällä on tuossa meidän ruuat ja tuossa on viinaa ja vettä ja kaljaa ja jossain on mitähän toi nyt oli saatana, mitä viinaa mä nyt ees osti. Jotain vaniljakossua ja että tuo on tosiaan yksi haukku nukkumassa. Tässä on tämmönen kaksikerros sänky, missä me ollaan. Koirat nukkuu tuo alhaalla ja tuo nukutaan ylhäällä ja radiona toimii tollanen ja tuosta käydään vielä koirien kanssa tuossa ulkona. Ja pitäisi vielä ruveta grillailemaan tuossa jossain vaiheessa. Ja elikkä tällaista, että nyt on päivä se jonkun suurin piirtein 6.4.2012. Ja varmaan kuulostaakin siltä, että tässä ei ole ihan olla selvin päin. Niin. Mutta tällaista tällä kertaa kumminkin. Tuossa on ulko-ovi. Tuo ylhäällä nukutaan. Siinä on helvetin hienon värinen myrskylyhty, KTM-värit. No Seri Seferi. Ja se on karotyttö. Elikkä tällaista. Tässä voi sanoa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä Kinnulasta.